No niin, tänään olisi taas uutta pukkaa, niin sitä sanotaan. Ja meillä olisi nyt UO-Vision 785 3G versio. Tässä paketissa, pakettia vähän purkasin tästä jo vähän vähemmäksi. Komian näköinen kerta kaikkiaan. Siellä näkyykin, että on nappia ja on Maximum Silence Capatureja ja Trigger Timea ja SD-korttia ja näkymätöntä salamaa ja 6 volttiakin saa ja timelapse ja Full HD-video lähettää tämän vekotin. Eli nyt puhutaan UO-Visionin niin sanotusta lippulaivasta, joka varmaan nyt on riistakameramarkkinoiden kovinta settiä. Ja miltä se tämä mööpeli näyttää, niin sehän löytyy täältä. Mä pikkusen taukasin juurikin sen takia, että minua ei tarvitse tästä videosta tehdä mitenkään isompaa romaania. Mukavampi sitten katsella. No tältähän se näyttää. Aika tylivehe. Otetaan nuo muovit pois, niin ne ei häiritte elämää sen enempää. Ja tuolta meiltä löytyy siihen anteeni, joka on taittuvaa mallia. Pannaan se tuohon paikalle, niitä heilahtaa näikkäästi. Taipusa vekoti. Tämä on kato hyvä, jos on justiin jotakin katosta päällä, niin se voi panna tuohon, niin saa tintit siinä sitten käydä kakkimassa. Ja mitä tästä nyt voisi muuta äkkiseltään sanoa näin, niin käteen otettaisiin, niin onhan tämä aika omaa luokkaansa. Omaa luokkaansa totaalisesti. Siinä on salamapaneeli, tämmönen kiva muotoiltu tehty siihen ja kenno meiltä löytyy tuolta, yllättäen yläkulmasta, liiketunnistin tuosta ja mikki on sitten tässä näin. Ja tuossa on se ledi, mikä vilikuttelee siellä aina tämän tästä. Ja 3G-vekotin, tässä on tämmönen aika jänskä lukitus, tähän luukku on tämmönen pikkunen. Aika jämyn tuntoinen luukku. Ja tuosta kiinni ja siinä on sitten minkä näkyy, niin saa lukoon laitettua tuosta. Saapi se lukittua. Takkakamera näyttää hyvin pitkälti tältä. Pikku maininta pitää heti sanoa, että täällä ei ole sitä 1/4 kierrettä. Mutta pohjastahan se kyllä löytyy. Täältä näin. Mutta eiköhän sen kanssa pärjää. Täällä on sitten puulle tehty tämmönen vähän tartuntaharaa. Tommonen pikkunen, se tarttuu paremmin puuhun ja kiinnittyy siihen. Remmikiinnitykselle löytyy paikat ja niissäkin on tämmönen harsko päällä. Samoin kuin tuossa luukkuolle mentävässä reijässä sitä saa vaijerin lukon näppärästi sitten pämäytettyä paikalle, niin ei hillajänkäläiset pääse pöllimään tätä kallista kameraa. Ja sen verran tsiikataanpa vähän tänne sisäpuolelle, eli täällä on tämmönen näyttö. Mulla ei ole tässä vielä pattereita sisällä, pitää ne tuohon kohta laittaa. Ja 6-volttinen rööpeli löytyy täältä, sinne pannaan akkupiuha kiinni, eikä tarvitse tyhjää tosiaan irrotella tässäkään mallissa piuhaa silloin kun vaihtelee korttia ynnä muuta. Sinne paukassa SD-kortti siihen reikään ja käytetään taas niitä SD-kortteja, missä ei ole adapteria, niin se levitään helpommalla. Täällä on sitten tämä 3 kytkin, on onnia ja setuppia ja offia. Ja tässä on sitten patterikotelo auki ja tästä. Tämä oli aika semmonen erikoinen patentti. Mie en ole edelleenkään lukenut käyttöohjeita, mutta väkivaltaa, niin se lähtee iltä pois aika näppärästi. Ja 12 patteria menee. Tämä on aika nätti ladata tämmönen paketti. Noin niin kuin äkkiseltään katsottuna. Tökkää vain sitten oikeinpäin takaisin sen ja muistaa tuon lukituksen. No, se meni. Menikö se? Meni siis. Semmonen niin ulkomuodoltaan ihan fiksu vekotin.
helpot menunappaimet näkyy olevan ja minun pitää laittaa tähän patterit sisään. Eikä sinne vissiin muu auto ja alkaa asentelemaan tämä niin käyttökuntoon. Ja vähän katsomaan, että mitä siitä saataisiin näpsäkästi irti. Eli 5 sekuntia lähettää videot, Full HD-videot. Ja tallentaa sitten loput korotille. Eli aika kovat on speksit kamerassa. Pakko sanoa. Ja sitten, pannaanpa tämä tänne sivuun. Täältä löytyy ne USB-kaapelit ja tuttu remmikiinni, jota minäkin muuten opin käyttämään. On muuten hyvä sitten kun oppii. Mutta ensimmäisistä kameroistahan mulla lensi nämä suoraan tonne roskiin, koska minä niitä osannut käyttää. Ja pannaan paketit vähän sivuun. Siltä tuli tämmönen raamattu sitten, että käyttöohjeet. Onko pikkusen enemmän ja vähemmän tätä tekstiä täällä? Mä luin sivusilmällä eilen illalla läpi ja minä tulin kyllä siihen tulokseen, että on tässä ainakin toimintoja tässä vehkeessä, että tuolle ihmekkä, että niitä pitää olla tämmönen nivaska. Selvät suomenkieliset käyttöohjeet. Kamera on eräänetistä ja tulee myyntiin muihinkin paikkoihin. Ristakamerat.com aikoo ottaa tämän myyntiin. Ja sehän nähdään, että mitä tämä hintalaatusuhteeltaan on. Eli 12 megapikselinen kamera, mikäli et ole semmosia, olisiko se vieläkin se 5 vitonen. Tästäkin vähän tutkailla. Ja sen semmoista. Mutta nyt patteri paikalle ja... No niin, aletaanpa katsomaan miten se lisätään. Tänne ei ole lisännyt tämän kameran, mutta minä näytän käytännössä miten se tapahtuu. Sen se grammiin. Ja samalla siinä näkee, että miten muuten se sitten tulee. Täältä valitaan UH-visioni. Sillä otetaan malliksi tuo 785 3G. Pannaan nimeksi vaikka, että nimi. Tämä on semmonen soppeli. Minä käytän itse DNAta, niin pannaan se sinne. Vilkaisen vielä, että mulla on tuolla tallessa. Painetaan, että seuraava. Näinkäästi. Joo, kaikki on kunnossa. Paristoja on ja SIM-kortit on paikalla. Tässä tulee sitten nämä asetukset, jotka sitten ne kopipastasin tuonne ikään kuin tänne. Näin. Mä kyseletään Eurooppa-moodia ja sehän se on hyvä laittaa sinne. Eli tänne kopipastasin nämä systeemit, puhelinnumero ja sitten fotot ja videot. Täällä oli email-settingistä, tänne pitää laittaa nämä. Tuo tulee lähettämä ja sen salasanat ja tähän tulee SMTP-serverit ja sekureja ja portit ynnä muuta. Täältä sitten saa valita, jos haluaa, niin löytyy Gmailit ynnämässä. Mutta nyt mennään näille. Pannaan vaikka näin ja sitten OK. Täältä saat panna maksimi lähetetyt kuvat. Mulla on 99, se riittää oikein mainiosti. Ja tänne operaattoriparametreihin tässä tapauksessa tulee vain tämä internetti. Ja se näkyykin täällä. Ja täällä on nämä lähettävät ja vastaanottavat. Cam-settingit löytyy täältä. Eli tällä kameralla voi käytännössä tehdä kaikki settingit täällä. Asetustyökalussa kamera, mode, picture ja video, autoskeneet, videosizeit ja pituus ja sitten, että mistä se ottaa. Se nyt ottaa liiketunnistimelta ja siinä on vähän löytyy korkeaksi sitä ja viive on sitten minuutti ja kieli on suomi ja ylikirjoitusta ei tarvita eikä piippää tarvita. Se oli näin helppo systeemi. Täältä vai sitten haetaan tuo STHC-kortti, mikä mulla siellä on.
painetaan tätä OK, niin sinne meni pin-profiili, että heilahti. Ja klikassa sitten, eli sinne vain aika yksinkertainen varmaan onnistuu kaikille operaattorille nätiisti. Tuosta valitaan vielä, että se on riistakamera. Siihen on otettu. Nyt se tulee näköiselle tänne. Ja mulla on tässä nyt se, minkä mä oon tänne asentanut. Ja mulla on tällä nyt 3 kappaletta. Voihan niitä olla 3, ei siinä ole mitään. Ja tuosta minä näen sitten, että kaikki kuvat. Onko meillä netti poikki? No ei se mitään poikki ole. Mutta se on tuo meidän Elisan mokkula vähän ja täällä näkyy sitten näitä videoita, mitä se on ikään kuin ottanut. Mitä se on lähetellyt tänne. Minusta kai tämä oli ihan hyvää laatuista matskua, mitä täältä tuli. Että se on jotakunkin näyttää pitältä. Jaha, on se vähän hiastua meidän Elisa. Mutta näin. Tuossa nyt ei kyllä näkynyt mitään. Me veikkaan, että tuosta kun katsotaan, niin sillä saattaa jotakin liikettä kyllä. Onhan sillä meikäläinen peukalla pystyssä. Kyllä näin. Ja näin. Eihän siinä sitten sen ihmeempää tarvinnut tehdä. Äänekin tuohon tulee, mutta mä tein ne pois. Tarvii minun möykkää kuunnella. Ja se on sitten sitä myöten selvä. Ei tässä sen ihmeempää tarvinnut tehdä. Pimiä testi 785 ja lähdetään lähestymään. Katsotaan etäisyyttä vähän. 45 metriä pitkä käytävä. Ja kamera rämähtää jossakin vaiheessa tuolla. Minä saan sitten laskettua etäisyyden. Täällä ei näe mitään. Hissukseen tätä tulla tupsaa. Jaha, jokohan se alkaisi reagoimaan. Jos ei sitten ole reagoinut jo, ei ole. Se oli siinä. Reagoi siellä nätisti. Ja sitten lasketaan metrit, kahkusahan valot. Siinähän se on. Ja metrejä lähtee 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ja tarkka luku näkyy sitten taas luonnollisesti tässä videolla. No niin, siinä on 785 akkuineen. Täällä on aivan sikana sääskeä, minun pitää lähteä tätä kohtaa pois. Mutta nyt on kyseessä kuitenkin joka tapauksessa riistakameroiden ehdoton 1. Ei vielä kukaan lähetä tuommoista videoa eikä kyllä kuvaakaan. Että nyt on hinta kohillaan ja voi sanoa, että on laatukin kohillaan. Toimintavarmuushan me testataan sitten seuraavalla videolla. Saahan tästä antaa loppuarvosana, että mitä tämä on. Mutta vettä täällä tulee kun aisaa, meillähän kulkee. Tämä jäi tänne ruokinnalle kuvaamaan kiviä ja kaurasyöjiä ja kyyhkyjä ja hirviä ja sen semmosia. Tuolla näkyy akornikin olevan pellon laijassa. Mie sen verran tutkin näitä kameroita, että tätä jenkkiläisen myyä nimellä Wind Talkeria. Sillä on hintaa Suomen rahassa semmonen 460 €, eli aika lailla 519 dollaria ja sitä rattaa. Mutta täällä tosiaan tulee kyllä vettä kuin Talvivaaran altaista, että kyllä mie häivyn täältä. Ja jääkö tuo tänne sääskien syötiksi. Adios.